Joo, tiellähän sitä ollaan. Viikonlopun vietossa ja mulla on tässä, nyt on Hannu Karpo lisämikki tässä kamerassa kiinni, kun Hannu Karpo hattu on kiinni, kun tuuleksii sen verran, että ottais muuten tuo tuulu niin pahasti tuohon videoon. Nyt näyttää olevan kyllä aurinkoinen, on hyvä keli. Keli on kuule kuin morsia. Ja tuota, ilma on lämmennyt, sehän on nyt on ollut niinku lumet ja jäätä lähtemättä. Jälkkä ei ole ennen kuin nilikkoihin asti lunta, että rytinillä lähtee tuo lumi nyt pois. Tuossakinhan on tuo, mikä näkyy tuossa taastalla nyt tuo lahukka, niin tuolla on alkanut sulaamaan joki, ihan on keskeltä jo alkanut, sehän on melkein keskeltä, alkaa joki olla aaki, että sanotaan, että se on ehkä maksimissaan 2 viikkoa, kun pystyy pilkille ennen käymään, että niin rytinillä se näyttää nyt tuo kevät tulee. Mutta katsellaan. Siellähän on nyt viikonloppuna Valajärven kartano sillä perhomessulla. Itse en ole perhomessulla mukana, mutta sitten tuota jossain vaiheessa tulla, että kesäkuussa, kun ne oli nuo Riihimäellä erämessut, niin siellä aina kiedotan, niin näin poispäin. Mutta nautitaan tästä keväisestä säästä ja vähän täällä käveleksittäin ja katsotaan maaseudun rauhaa. Nautitaan tästä maaseudun rauhasta. Eemi tuntuu siellä kiljuva. Kyllä. Jossain vaiheessa pitää katsoa, niin ensi viikon puolella minä saatan sitten suorittaa sen arvonnan niistä jikeistä ja mitä siihen laatikkoon nyt tuli kalastusvehkeitä. Niin. Ensi viikolla varmaan ehkä lähden käymään tuolla Urjalassa tuossa. En ole varma, mutta saattaa olla, että ensi viikolla käyn pistämisellä. Vähän kevät suunnitelmia ja kohta avovesi kas halakka, niin vähän sitä suunnittelemassa ja tämän kuun lopussahan se on se merikarvia päivä ja kyllä tässä kaiken näköistä ohjelmata on luvassa. Pikkusen tosiaan nyt kun tuo se lumi rupesi sieltä lähtemään, niin kala rupesi heti paremmin aktivoitumaan, että kyllä minä ensi viikolla ainakin tuota jonkun jakson sua kalajakson tuota linjalla, että mulla jonkun verran on materiaalia, mutta on niin pientä silippua ollut nyt, että ei kehtoisi ihan sitä pienimmästä pikkurilin kokoista silipusta ruveta jaksoa tekemään, että pitää vähän muutama vähän parempia kaloja suoha siihen kanssa, niin sitten voi tuota jaksoa laittaa linjalle. Ja näin poispäin. Mutta katsotaan, kuinka kauan kereittää vielä pilkillä käyvän. Itse arvioisin, että se on se 2 viikkoa maksimissaan. Siellä on Eemi näköjään pellolla. Kestääkö tämä? Onko teillä mukaan hankia sitten? Paskan marjat. Ei oo hankia sitten, joo. Kyllä se Eemi näköjään kestää. No. Eemi se kestää tuo hanki. Dai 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 dai. Mutta ei tässä mitään, niin jatkellaan täällä viikonlopun vietto ja lopetellaan näihin kuviin. Tuli katsotaan nyt, että miten tämä nyt tässä selviää, miten tämä karpahattu niin vaimentaa tuon tuulen ja sitten tästä puhelimesta, niin minähän tiedän tästä sitten tarkempia testejä, mutta akun kestosta voin sanoa sen verran, että minun käytössä niin se on semmonen 3 päivää. Mitä tämä kestää tämä akku. Joo. Mutta minä käytän aika paljon puhelinta koko ajan päivittelen ja mitä nyt on näitä sosiaalisia medioita sun muita ja mutta hyvä siinä on akun kesto, että ennen edellistä puhelinta Samsungin sun muuten joka päivä saa olla piuhassa, mutta
3 päivää ja varmaan semmoisen käytössä, joka ei hirveästi niinku käytä, niin kestää vielä pitempään, mutta tehdään sitten tarkempia testejä, mutta mitä on alustavasti kaikkea vesitestiä sun muita ja se voi olla hangessa ja se voi nakeilla ja siellä se voi olla, niin ei niinku mitään ongelmata, että on ollut tyytyväinen tähän puhelimeen ja toimii vaikka olisi peissä lillusta missä tahansa. Mutta tehdään siitä sitten tarkempia testejä, kunhan tuossa kereittää. Mutta ei tässä tämän kummasempia. Lopetellaan pikkuhiljaa näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.